Lumikki ja 7 kääpiötä. Kerran kauan sitten, eräänä kylmänä talvipäivänä, kun lumihiutaleet leijuivat maahan valkeina ja pehmeinä, istui kuningatar ikkunansa äärellä ompelemassa. Kun hän katsoi ulos, luminen maisema näytti aivan taululta, jota mustat ebenpuiset ikkunanraamit kehystivät. Ommellessaan kuningatar pisti vahingossa neulalla sormeensa ja pari pientä veripisaraa putosi hänen koruompeleilleen. Punaiset veripisarat valkoista lunta vasten, mustien ikkunaraamien kehystäminä, näyttivät niin kauniilta, että kuningatar ajatteli, voi kumpa voisin saada lapsen, joka olisi valkea kuin lumi, punainen kuin veri ja musta kuin ebenpuu. Jonkin ajan kuluttua kuningatar sitten saikin pienen tyttövauvan, jonka iho oli valkea kuin lumi, posket iloisen punaiset ja hiukset mustat kuin ebenpuu. Kuningatar kutsui lastaan Lumikiksi. Valitettavasti pian lapsen syntymän jälkeen kuningatar kuoli. Vuoden kuluttua kuningas meni uudelleen naimisiin. Uusi kuningatar oli erittäin kaunis, mutta aivan liian ylpeä omasta kauneudestaan. Hän ei voinut sietää ajatusta, että kukaan olisi häntä kauniimpi. Kuningattarella oli taikapeili, joka oli ripustettuna seinällä. Hän seisoi usein peilinsä edessä omaa kuvaansa tuijottaen ja kysyen, kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Peili vastasi tähän aina, rouva kuningatar, sä oot maassa kaunehin. Kuningatar oli aina erittäin tyytyväinen tähän vastaukseen, sillä hän tiesi, että peili ei voinut puhua muuta kuin totta. Aika kului ja Lumikki varttui vauvasta ihastuttavaksi pikkutytöksi. 7-vuotiaana hänellä oli ruusuiset posket, pikimustat hiukset ja lumivalkea iho. Hän oli kuningatartakin kauniimpi. Ja niin eräänä päivänä, kun kuningatar jälleen kerran kysyi peililtään, kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin? Se vastasi, oi kuningatar, täällä kaissa kaunehin olet nainen, tuhansin verroin Lumikki on kaunihimpi vainen. Kun kuningatar kuuli nämä sanat, hän oli sekä järkyttynyt että vihainen. Hän tarkasteli Lumikkia lähemmin eikä voinut olla huomaamatta tämän kasvavaa kauneutta. Joka päivä katsoessaan tyttöä hänen vihansa ja kateutensa voimistui. Ajan myötä kateus Lumikin kauneutta kohtaan ei antanut kuningattarelle rauhaa öin eikä päivin. Viha täytti hänen sydämensä. Eräänä päivänä kuningatar kutsui yhden metsästäjistään luokseen ja käski, vie tämä lapsi syvälle metsään ja tapa hänet, sillä en enää siedä häntä silmissäni. Metsästäjä ei voinut muuta kuin totella. Hän otti Lumikkia kädestä ja johdatti tämän synkkään metsään. Kun he pysähtyivät, metsästäjä veti puukkonsa esiin. Tyttö itki ja kerjäsi armoa. Älä tapa minua, hän aneli. Jos armahdat minut, menen yhä syvemmälle metsään ja lupaan, etten enää koskaan palaa kotiin. Kun metsästäjä näki kyyneleet niin pienen ja suloisen tytön kasvoilla, hänen kävi kovin sääliksi. Juokse pois sitten, lapsukaiseni, hän sanoi ja pani puukkonsa takaisin tuppeen. Villieläimet ahmivat kuitenkin lapsiraukan pian, hän ajatteli itsekseen. Juostessaan yksinään suureen metsään Lumikki oli kauhuissaan. Hän ei tiennyt mihin mennä, eikä sitäkään miten hänen tulisi käymään. Hän pelkäsi törmäävänsä villieläimiin, jotka hyökkäisivät hänen kimppuunsa. Lumikki juoksi ja juoksi, yli terävien kivien ja läpipistävien pensaiden. Hän kuuli villieläinten karjuntaa, ja vaikka jotkut kulkivatkin hänen ohitseen, yksikään ei yrittänyt vahingoittaa häntä. Illalla hänen jalkansa olivat kipeät, hänen vaatteensa repaleiset ja hänen käsivartensa ja säärensä naarmuiset.
Juuri kun Lumikki oli lopeen uupuneena kaatumaisillaan maahan, hän saapui pienelle mökille vuoren kupeessa. Hän koputti oveen, mutta kukaan ei vastannut. Hän koetti ovea, joka olikin auki, ja astui sisään. Kaikki mökin sisällä oli pientä, somaa ja puhdasta. Pöydälle valkean liinan päälle oli katettu 7 pientä lautasta, 7 pientä veistä, 7 haarukkaa ja lusikkaa sekä 7 pientä lasia, kaikki siistissä järjestyksessä. Seinän vierellä oli 7 pientä vuodetta, jokainen siististi pedattuna ja valkoisella peitteellä peitettynä. Lumikilla oli sekä nälkä että jano, mutta hän ei halunnut ottaa kenenkään illallista, joten hän söi vähän jokaisen lautaselta ja joi hiukan jokaisen lasista. Sitten Lumikki olikin jo niin väsynyt, että kaipasi vain unta. Hän kävi makuulle ensimmäiselle pienelle vuoteelle, mutta jotenkin se ei tuntunut miellyttävältä. Hän kokeili muitakin pikkuvuoteita, mutta jokainen niistä vaikutti joko liian pitkältä tai liian lyhyeltä, liian kovalta tai liian pehmeältä. Mikään ei tuntunut oikein sopivalta, kunnes hän tuli viimeisen vuoteen luo, mikä oli kuin hänelle tehty. Pian hän olikin syvässä unessa. Mökki kuului 7 kääpiölle, jotka viettivät kaikki päivänsä vuorilla kultaa kaivamassa. Pimeään tultua he palasivat kotiinsa. Kun he tulivat sisälle, jokainen sytytti 1 pienen kynttilän. 7 kynttilän valossa he sitten huomasivat, että joku oli vierailut heidän mökissään sen jälkeen, kun he olivat sieltä aamulla lähteneet. Ensimmäinen kääpiö huusi, "Kuka on istunut minun tuolillani?" Toinen kysyi, "Kuka on syönyt lautaseltani?" Kolmas, "Kuka on haukannut leipääni?" Neljäs, "Kuka on maistellut vihanneksiani?" Viides, "Kuka on leikannut veitselläni?" Kuudes, "Kuka on käyttänyt haarukkaani?" Seitsemäs, "Kuka on juonut lasistani?" Seuraavaksi kääpiöt huomasivat, että heidän vuoteensa eivät olleet yhtä siistejä kuin aamulla heidän lähtiessään. Ensimmäinen kääpiö katsoi vuodettaan ja huusi, "Kuka on nukkunut vuoteellani?" Sitten toiset kääpiöt kääntyivät tarkastamaan omia vuoteitaan ja huudahtivat kukin vuorollaan, "Kuka on nukkunut vuoteellani?" Mutta kun 7. kääpiö saapui vuoteensa luo, hän löysikin Lumikin sikeässä unessa. "Katsokaa, kuka minun vuoteessani on!" Hän huusi toisille ja kaikki riensivät katsomaan. He nostivat kynttilänsä korkeammalle seistessään vuoteen ympärillä ja tuijottivat Lumikkia. "Miten kaunis lapsi!" he huudahtivat. Koska kääpiöt eivät olisi millään hennonneet herättää suloista lasta, joka nukkui niin rauhallisesti, he hiipivät pois ja söivät illallisensa hiiskumatta. Kun nukkumaan menoaika koitti, ei 7. kääpiöllä ollut omaa vuodetta ja niin hän vietti tunnin kerrallaan kunkin toverinsa vuoteessa, kunnes aamu koitti. Aamulla kun Lumikki avasi silmänsä ja näki 7 kääpiötä, hän säikähti aika tavalla. Kääpiöt puhuivat hänelle kuitenkin ystävällisesti ja kysyivät hänen nimeään. "Olen Lumikki", tämä vastasi. "Mutta kuinka ihmeessä sinä löysit mökkimme?" kääpiöt utelivat. Lumikki kertoi heille äitipuolestaan ja metsästäjästä, jonka oli ollut määrä surmata hänet, ja kuinka metsästäjä oli kuitenkin päästänyt hänet menemään. "Sitten minä vain juoksin ja juoksin", Lumikki jatkoi, "kunnes löysin tämän mökin." Kun kääpiöt kuulivat tämän surullisen tarinan, heidän kävi pikkutyttöä kovin sääli. Vanhin heistä sanoi, "Jos lupaat huolehtia meistä, pitää talomme puhtaana ja siistinä, laittaa meille ruokaa, pestä pyykkimme ja korjata vaatteemme, niin voit jäädä luoksemme asumaan. Me pidämme sinusta hyvää huolta." "Voi, te olette niin kilttejä", huokaisi Lumikki. "Teen sen kaiken mielelläni."
Ennen kuin kääpiöt lähtivät talosta, he kuitenkin varoittivat Lumikkia. Me olemme poissa koko päivän, he sanoivat, ja sinä olet aivan yksin talossa. Jos äitipuolesi saa kuulla, että sinä olet täällä, hän saattaa tulla ja yrittää vahingoittaa sinua. Muista, ettet päästä ketään sisälle sillä aikaa, kun me olemme poissa. Lumikki lupasi ottaa vaarin heidän varoituksestaan. Hän oli erittäin tyytyväinen elämäänsä. Kääpiöt menivät joka aamu vuorille kultaa etsimään, ja joka ilta, kun he palasivat kotiin, Lumikki oli laittanut heille ruuan valmiiksi. Heidän talonsa oli myös aina puhdas ja siisti. Vaikka Lumikki oli kaiket päivät yksin, hän ei tuntenut oloaan yksinäiseksi, sillä hänellä oli niin paljon puuhaa. Kuningatar oli tyytyväinen. Lumikki oli kuollut ja hän oli nyt siis kaunein nainen koko maassa. Niin hän ainakin luuli. Niinpä kuluikin jonkin aikaa ennen kuin kuningatar vaivautui kysymään taikapeililtään tavallisen kysymyksensä. Kun hän seisoi peilinsä edessä ja lausui, kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Hän ei ollut uskoa korviaan kuullessaan vastauksen. Oi kuningatar täällä kai, sä kaunein olet nainen. Tuhansin verroin Lumikki on kauniimpivainen. Hän asuu kääpiöiden luona tuolla, korkeitten vuorten tuolla puolella. Kuningattaren suuttumus oli suunnaton. Hän tiesi, että peili ei koskaan valehdellut. Metsästäjä oli siis pettänyt hänet. Niin kauan, kun kuningatar tiesi, että joku oli häntä kauniimpi, hän ei saanut hetken rauhaa kateudeltaan. Kuningatar päätti löytää Lumikin ja tuhota hänet itse. Mutta kuinka hänen tulisi toimia? Hän tiesi, että Lumikki ei saisi tunnistaa häntä. Lopulta kuningatar päätti naamioitua vanhaksi kulkukauppias eukoksi, joka kierteli talosta taloon myymässä tavaroita koristaan. Hän naamioi itsensä niin hyvin, ettei kukaan olisi kyennyt tunnistamaan häntä kauniiksi kuningattareksi. Sitten hän matkasi metsän halki, kunnes vihdoin saapui kääpiöiden mökille vuoren juurella. Hän koputti oveen ja huusi. Pitsejä ja nauhoja, kauniita pitsejä ja nauhoja. Lumikki katsoi ulos ikkunasta ja ajatteli itsekseen, mitä pahaa tuo vanha eukkoparka voisi minulle tehdä. Lumikki avasi oven ja eukko kantoi korinsa mökkiin. Lumikki valitsi kauniin vaaleanpunaisen nauhan korsettiansa varten. Vanha eukko tarjosi Lumikille apuaan korsetin nyörittämisessä. Lumikki, joka ei osannut epäillä mitään, suostui. Silloin kuningatar nyöritti korsetin niin tiukalle, ettei tyttö voinut hengittää, vaan kaatui lattialle kuolleen lailla. Illalla, kun kääpiöt palasivat kotiin, he olivat kauhuissaan löytäessään rakastamansa Lumikin makaamassa liikkumattomana lattialla. He nostivat hänet varovasti ylös ja leikkasivat nyörit poikki huomattua, miten kireällä ne olivat. Pian Lumikki pystyi jälleen hengittämään ja väri palasi pikkuhiljaa hänen poskilleen. Kun kääpiöt kuulivat kaupustelija eukosta, he olivat vakuuttuneita siitä, että hän oli ollut Lumikin ilkeä äitipuoli. Kääpiöt varoittivat Lumikkia jälleen. Ole nyt varovainen, älä päästä ketään sisälle taloon. Kuningatar kiiruhti takaisin linnaansa. Hän oli ikionnellinen, sillä hän uskoi, että Lumikki oli kuollut ja hän sitten kaunein koko valtakunnassa. Heti kun hän pääsi kotiin, hän riisui valepukunsa ja astui taikapeilinsä eteen. Kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin, kysyi kuningatar innoissaan. Ja voi sitä raivoa, minkä valtaan hän joutui kuullessaan vastauksen. Oi kuningatar täällä kai, sä kaunein olet nainen. Tuhansin verroin Lumikki on kauniimpivainen. Hän asuu kääpiöiden luona tuolla, korkeitten vuorten tuolla puolla. Niinpä kuningatar alkoi taas suunnitella, mitä tehdä Lumikille. Ensin hän valmisti myrkyllisen kamman. Sitten hän naamioitui toisen näköiseksi kaupustelija eukoksi ja täytti korinsa uusilla tavaroilla.
Jälleen kerran kuningatar tarpoi metsän halki kääpiöiden mökille. Hän kolkutti oveen ja huusi. Edullisia tavaroita, kauniita esineitä. Lumikki kurkisti ikkunasta ulos. En saa päästää sinua sisälle, hän sanoi. Olen luvannut kääpiöille, etten avaa ovea kenellekään. Älä välitä, voithan kuitenkin katsoa tavaroitani, houkutteli kuningatar pitäen esillä lumoavan kaunista kampaa. Lumikki ei voinut vastustaa sitä ja avasi oven kaupustelija Eukolle. Eukko sanoi, annahan kun kampaan sinun hiuksesi oikein kauniiksi. Lumikki suostui ja istuutui tuoliin. Kuningatar iski kamman terävästi Lumikin päähän, jotta myrkky pääsisi vaikuttamaan. Tyttö vajosi välittömästi tajuttomana lattialle. Onneksi oli jo melkein ilta ja pian kääpiöt tulivat kotiin. Kun he löysivät Lumikin lattialta, he arvelivat, että ilkeä äitipuoli oli käynyt taas vierailulla. Kääpiöt löysivät myrkyllisen kamman pian ja vetivät sen pois. Lumikki virkosi nopeasti ja kertoi, mitä oli tapahtunut. Taas kerran kääpiöt puhuivat Lumikille vakavasti. He varoittivat ja vannottivat, ettei hän päästäisi ketään sisälle silloin, kun he olivat poissa. Tällä välin kuningatar riensi metsän halki mutisten itsekseen. Nyt minä onnistuin. Saavuttuaan linnaansa hän riisui valetpukunsa ja astui taikapeilin eteen. Kerro, kuvastin, ken on maassa kaunehin? Kuului tuttu kysymys, johon peili vastasi. Oi kuningatar, täällä kaissa kaunein olet nainen. Tuhansin verroin Lumikki on kaunihimpivainen. Hän asuu kääpiöiden luona tuolla, korkeitten vuorten tuolla puolla. Nämä sanat kuultuaan kuningatar hyppi raivoissaan ja hakkasi taikapeiliä nyrkeillään. Lumikin on kuoltava, hän riehui, vaikka minun henkeni hinnalla. Kuningatar tuumi, että olisi ehkä mahdotonta suostutella Lumikki päästämään hänet 3. kertaa sisälle mökkiin. Niinpä hän punoikin ovelan juonen. Hän otti herkullisen omenan, jonka toinen poski oli vihreä ja toinen ruusuisen punainen. Se näytti niin houkuttelevalta, että kuka tahansa olisi halunnut syödä sen. Sitten hän myrkytti omenan punaisen posken koskematta lainkaan vihreään. Tällä kertaa kuningatar täytti korinsa omenilla ja pukeutui maalaisnaiseksi. Jo 3. kerran hän matkusti kääpiöiden mökille ja koputti oveen. Minua on kielletty avaamasta ovea kenellekään, huusi Lumikki ikkunan läpi. Samapa se, vastasi maalaisnainen. Halusin vain päästä eroon näistä omenista. Kas tässä, annan sinulle yhden maistiaisiksi, hän jatkoi ojentaen myrkytetyn omenan Lumikille. En uskalla ottaa sitä, vastasi Lumikki pudistaen päätään. Maalaisnainen nauroi ystävällisesti. Et kai vaan pelkää, että se on myrkytetty, hän pilaili. Katso, minä halkaisen omenan kahtia ja syömme sitten kumpikin puoliskot. Näin hän tekikin ja ojensi punaisen puoliskon Lumikille ja haukkasi itse vihreästä. Lumikki mieli kovin punaista omenan puoliskoa, joka oli niin houkuttelevan näköinen. Kun hän huomasi Eukon haukkaavan tyytyväisenä omaa puoliskoaan, hän tuumi, ettei omenan syömisestä voisi koitua mitään vahinkoa, ja haukkasi palasen. Välittömästi näin tehtyään hän vajosi kuolleena maahan. Kuningatar nauroi hirvittävää nauruaan ja hihkui. Tällä kertaa eivät kääpiöt voi sinua pelastaa. Sitten kuningatar palasi linnaansa ja kysyi peililtään. Kerro, kuvastin, ken on maassa kaunehin? Viimein peili vastasi. Sä kuningatar oot kaunehin. Kateellinen kuningatar oli viimeinkin tyytyväinen. Kun kääpiöt palasivat illalla kotiinsa, he löysivät Lumikin hengettömänä lattialta.
He kuitenkin toivoivat yhä, että pystyisivät herättämään hänet henkiin. He avasivat hänen korsettinsa, kampasivat hänen hiuksensa ja pesivät hänen kasvonsa, mutta mikään ei auttanut. Kääpiöiden sydämet olivat murtuneita. He seisoivat Lumikin ympärillä itkien ja toistaen, meidän kaunis Lumikkimme on kuollut. 3 päivää ja yötä he valvoivat hänen ympärillään vaikeroiden. 3 päivän kuluttua kääpiöt olivat vakuuttuneita siitä, että heidän tulisi haudata rakastamansa Lumikki. Tosin he eivät olisi millään hennonneet tehdä sitä, sillä hän näytti aivan kuin olisi vielä ollut elossa. Niinpä, jotta he pystyisivät katselemaan kaunista Lumikkiaan, he teettivät lasisen arkun, johonka he kirjoittivat kultakirjaimin, tässä lepää Lumikki, kuninkaan tytär. Kääpiöt kantoivat lasiarkun vuoren huipulle ja valvoivat sitten sen äärellä yötä päivää kukin vuorollaan. Siellä Lumikki makasi liikkumatta, aivan kuin olisi vain nukkunut. Iho valkeana kuin lumi, posket punaisina kuin veri ja hiukset mustina kuin ebenpuu. Metsän eläimetkin kävivät arkun äärellä itkemässä kuollutta Lumikkia. Vaikka Lumikki makasi lasiarkussa monta vuotta, hän näytti yhä siltä, että olisi elossa ja vain nukkuisi. Eräänä päivänä kävi niin, että kuninkaan poika löysi lasiarkun vuoren huipulta. Kerran katsottuaan hän ei enää saanut silmiään sen sisällä olevasta kaunottaresta, vaan rakastui tähän välittömästi. Antakaa arkku minulle, kuninkaan poika pyysi. Minä maksan siitä mitä vain haluatte. Mutta kääpiöt vastasivat. Me emme luovu Lumikista mistään hinnasta. Prinssi jatkoi aneluaan. En voi elää ilman häntä. Jos annatte hänet minulle, lupaan vaalia häntä koko elämäni. Lopulta kääpiöiden kävi niin sääli prinssiä, että suostuivat antamaan hänelle arkun. Kun prinssin palvelijat kantoivat arkkua vuorenrinnettä alas, he kompastuivat puun juuriin. Arkku tärähti niin voimakkaasti, että omenanpala, joka oli takertunut Lumikin kurkkuun, lensi ulos. Lumikki avasi silmänsä, nosti arkun kannen ja nousi istumaan. Missä minä olen? Hän huudahti hämmästyneenä. Nähdessään tämän prinssi oli suunniltaan ilosta. Hän kertoi Lumikille, mitä oli tapahtunut ja kuinka hän oli rakastunut tähän ensisilmäyksellä. Tule mukaani isäni linnaan, niin voimme mennä naimisiin, hän pyysi, ja Lumikki suostui. Lumikki hyvästeli siis kääpiöt, jotka olivat olleet hänelle niin ystävällisiä ja huolehtineet hänestä niin hyvin. Vaikka kääpiöt olivat surullisia menettäessään Lumikin, he olivat kuitenkin tyytyväisiä tietäessään, että hän oli elossa ja että hänestä tulisi onnellinen prinssin kanssa. Lumikille ja prinssille järjestettiin mahtavat häät. Ja kuinka ollakaan, myös Lumikin äitipuoli oli kutsuttu. Kun kuningatar hienoimpiin vaatteisiinsa pukeutuneena oli lähdössä juhliin, hän käväisi vielä kysymässä taikapeililtään, kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Tähän peili vastasi, oi kuningatar, sä kaunis olet nainen, mutta nuori morsian on kaunihimpi vainen. Nämä sanat suututtivat kuningattaren niin, että hänestä ensin tuntui, ettei hän pystyisi menemään häihin. Hän halusi kuitenkin nähdä tämän uuden kuningattaren. Kun hän sitten saapui juhliin, hän tunnisti Lumikin. Hänen raivonsa oli niin hillitön, että hän tuupertui maahan ja hänet oli vietävä takaisin kotilinnaansa, missä hän sitten kuolikin. Mutta Lumikki ja prinssi saivat toisensa ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun saakka.